Aino Ahola pitämässä meille Raamattu tunteja. Tosi siellä sain siitä semmoisen siemenen ja sitten tuolla Taimaassa asuessani eräänä päivänä katsoin peiliin ja tuli synnin tuntoja. Siinä sitten rukoilin ja pyysin synnet anteeksi ja löysin jopa uskovien yhteyden sieltä. Siellä on uskonnonvapaus, tosin 99% on buddhalaisia, mutta siellä on myös kristittyjä, että Jumalan armosta on tämä tapahtunut. Ja minäkin olen aikaisemmassa elämässä, mä olisin tämmöisenä päivänä, niin Jurissa tuolla keskustassa pyörisin kapakoita ja tämmöistä elämää mä vietin aikaisemmin. Mutta kyllä tällä elämällä täytyy olla joku muukin tarkoitus kuin rahan kerääminen ja juopottelu ja nämä maailman nautinnot. Että Jumalan siunasta kaikille ja mä kehotan kyllä pysähtymään kaikkia ihmisiä ja lukemaan vaikka Raamattua, vaikka Johanneksen evankeliumista aloittaa ja siitä se lähtee. Ja mietiskelemään hetkeksi ja pysähtyy. Aamen.